Kello olisi 8:30 ja olisi aika aloittaa tämä vaikuttavuutta valmentamiseen webinaari. 3 varttia tämän teeman äärellä olisi tarkoitus viettää ja kiinnostavia näkökulmia tiedossa. Sen voin jo tässä heti alkuun luvata. Muutama sana ensiksi minusta ja meistä ja sitten päästään tähän varsinaiseen sisältöön. Eli taustalla tässä kokonaisuudessa on nämä meidän kaksi yhtiötä, on siis Momentis ja sitten on Coaching House. Ja nyt tämä Coaching House on tässä nyt ensisijaisesti tämä meidän niin kuin keihäänkärki nyt tänä aamuna. Eli tarkoittaa sitä, että Coaching Housessa me tehdään näitä avoimia koulutuksia tästä coachingiin liittyvistä teemoista. Eli coaching ja fasilitointitaidot on siinä niin kuin yksilön ohjelmissa se ydinjuttu. Sitten Momentiksen puolella tehdään niin kuin yrityskohtaisia räätälöintiä sitten valmentavan otteen eri muodoista. Ja mun nimi on siis Vesa Ristikangas ja pitkään tätä työtä tehnyt ja lähtenyt jotenkin rakentamaan sitä ymmärrystä myös täällä meidän oman joukon kanssa siitä, että mitä tällä valmentavalla otteella tarkoitetaan tai miten sitä vaikuttavuutta nyt oikeasti sinne arkeen voisi saada lisättyä ja sitä kirjoitettu paljon kirjoja, useita kirjoja aiheesta tämän valmentavan otteen ympäriltä ja sitä kautta jotenkin myös se kokemuskenttä siitä, että kuinka niin kuin loppupelissä voisi sanoa, että isosta asiasta on kysymys. On helppo kirjoittaa siitä ehkä kirja ja ymmärtää noin niin kuin teoreettisesti, mistä on kysymys. Mutta kyllä se ihan oma lajinsa on sitten vielä viedä se sinne käytäntöön. Ja siihen ehkä tässä tänään pienesti voidaan saada myös niin kuin ajatuksia ja ideoita. Mutta sisällöllisesti tänään ytimessä on tämä ennen kuin mennään vielä sisältöön, niin taas muutama ajatus vielä tekniikasta. Eli siellä palkissa näkyy nyt vähän hyppii tämä, noin. Eli questions-kenttä tai questions-otsikko, niin sinne mieluusti kuulen tämän matkan varrelta kysymyksiä. Eli jos tulee, niin sinne vaan ajatuksia peliin ja synnytetään vähän keskustelua tässä 3 vartin aikana, ettei tarvitse pelkästään täällä puhuvana päänä toimia. Muutamia pieniä kysymyksiä mulla on mietittynä teille myös, että saatte ottaa vähän kantaa tiettyihin kohtiin, mutta noin lähtökohtaisesti niin sinne saa laittaa ja haastaa myös ajattelua sieltä päin. Mutta muuten aika simppeli homma, eli minä täältä puhun ja te siellä kuuntelette ja annatte ajattelun virrata. Tosiaan sisällöllisesti tässä olisi niin kuin se pää niin kuin idea, eli tässä nyt vähän virittäydytään, niin sen jälkeen oikeastaan ensimmäisessä osassa vähän jaan niitä kokemuksia siitä, että miltä se vuorovaikutuksen laatu näyttäytyy nyt tässä kohtaa kehittäjän, valmentajan silmin, kun näkee paljon organisaatioita ja esimiehiä ja vaikuttajia siellä omissa tekemisissään tai ainakin niissä valmennustilanteissa, niin paljon myös tulee nähdyksi myös sitä tapaa jotenkin toimia, vuorovaikuttaa eri tilanteissa. Ja se on tietysti pohjana sille valmentamiselle ja miten sitä vaikuttavuutta saataisiin lisää. Eli se pitää ymmärtää se, että mihin me ollaan vaikuttamassa ja mikä on se ilmiö, johon sitä vaikuttavuutta yritetään saada. Sitten vähän jaan sen jälkeen noista vähän niin kuin tausta-ajattelusta siihen liittyen, että mikä on se ikään kuin uskomus vähän niin kuin teoreettiseltakin kulmalta sille, että mihin se vaikuttaminen perustuu. Ja sitten lopuksi jotenkin nostan sieltä yhden asian ja tämän palautekulttuuriteeman tämmöiseksi vaikuttamisen tai keskustelun laadun jotenkin indikaattoriksi. Ja siitä, että miten siinä voisi sitten harjaantua, niin otetaan pieni välähdys, ainakin näkökulma ja ehkä
tietyllä tavalla vähän tuorekin näkökulma siitä, että kuinka sitä voisi tehdä. Sitten vedetään loppuun yhteenveto ja siinäpä se 3 varttia olisinkin mennyt. Mutta joo, tässä kontekstissa mennään, ja jos lähdetään liikkeelle noista arjen havainnoista, eli miltä se ennen kaikkea vuorovaikutuksen laatu näyttäytyy valmentajan silmiä. Tuossa kun muutama päivä tätä aihetta on nyt tietoisemmin ajatellut ja eilen sitten lähdin sitä ajattelua kirjaamaan ylös, niin nämä syntynyt ihan tälle hihasta tiputettuina niin kuin havaintoina. Ja siinä oli tietty semmoinen ehkä kriittinen sävy tietoisesti päässä, kun näitä ajattelua laitoin ylös, koska siis havainto on siitä vuorovaikutuksen laadusta keskimäärin, että se ei kauheasti saa taputuksia. Toki aina on poikkeuksia ja ei tämä ole niin kuin mustavalkoista, mutta nämä on nyt enemmän sieltä niin kuin, missä on se kehittämistarvepuoli. Eli sitä laadun kehittämisen tarvetta ainakin näistä syistä olisi syytä tehdä. Ihan yleisiä piirteitä, että on niitä havaintoja, että on tosi paljon puhetta, mutta se puhe keskittyy tiettyyn kohderyhmään tai tietyt vaan puhuu ja mitään kärryä keskimäärin, mitä sitten siellä toisten päissä liikkuu. Eli niihin puututaan, mutta se, että me ikään kuin sopeudutaan siihen tilanteeseen, että näin vaan on. Olemme erilaisia, fine, ja se sitten tuottaa tämän ilmiön. Toisaalta tosi paljon puhumattomuutta, vaikenemista ja sen myötä niin kuin semmoista, voisi sanoa, että pintapuhetta, jos sitten jotain on, mutta enemmän se semmoinen jännä ilmiö siitä, että jätetään asiat niin kuin nostamatta esiin. Sitten toinen ääripää on se, että on tosi paljon sitä puhetta ja on ennen kaikkea yksinpuhelua. Ja samalla se yksinpuheluun liittyy semmoinen niin kuin rinnakkaisilmiö, että on paljon myös sitten kuuntelemattomuutta. Että kun joku puhuu paljon ja pitkään, niin kuuntelijat sitten kyllä sulkee hyvin nopeasti myös sitten suunsa, korvansa. Eli ei synny sitä keskustelua. Passiivissa puhe on myös tosi tehokas tapa tai ilmenemismuoto sille huonolle keskustelun laadulle. Yleistetään ja annetaan jotenkin semmoisia vaikutelmia, että tässä joku jossain on nyt tekemässä jotain, eikä olla niin kuin subjekteja sille niin kuin puhuttavalle asialle. Ja nämä on nyt tämmöisiä yleisiä havaintoja ennen kaikkea keskustelun laadusta, johon sitä vaikuttamista olisi syytä saada aikaiseksi. Sitten jos tätä vähän tarkentaa, niin on ihan ilmiselvä, että semmoinen asiantuntijuuden korostus siinä puheen parressa on erittäin niin kuin iso. On paljon tietämistä ja tietämisen jotenkin rinnalle tai ehkä rinnalla nimenomaan tulee semmoinen kilpalaulanta ja pätemisen puhe, jossa se motivaatio ikään kuin sille puheelle tai vaikuttamiselle lähtee hyvin itsekkäistä motiiveista. Et mun arki pitkälle on tuolla johtoryhmien kanssa ja siellä jotenkin varsinkin, mitä enemmän mennään sinne niin kuin hierarkian yläkerroksiin, niin jostain syystä sinne se ikään kuin pätemisen tarve, ehkä tämä nyt on vähän yleistys, mutta kuitenkin kilpailuasetelma selvästi vahvistuu. Ja sitten myös se näkyy yllättäen semmoisena niin kuin varovaisuutena tämä asiantuntijaorganisaation ikään kuin tietty kulttuurinen piirre. Eilen olin yhdessä tapaamisessa ja siellä ensitapaamisessa siis kohtaamassa tätä organisaatiota ja kyllä kun he kuvasivat sitä niin kuin tapaa toimia, niin siihen hyvin pitkälti liittyy juuri tämmöinen, että on niin vahvoja asiantuntijoita, että ei haluta talloa, ei haluta mennä toisen puolelle tai saatika kommentoidakaan mitään, koska halutaan ajatella, että se on nyt sen toisen juttu ja minä hoidan oman juttuni. Eli tämmöinen tietty niin kuin varovaisuus ja käytti vielä hyvin sanaa hienotunteisuus, että tiettyyn semmoiseen vahvaan asiantuntijuuteen liittyy hienotunteisuutta ja samalla keskustelun laatu tasan tarkkaa kärsii,
koska ei jotenkin haeta niitä rajapintoja, joissa tapahtuisi sitä heräämistä tai herättelyä edes. Sitten on vielä se kaikista vähän niin kuin kriittisin kulma tässä havainnoissa, että kyllä se defenssin määrä, mitä tuolla kohtaa ja kuulee kohdettavat esimiehet ja johtajat kohtaa, ja myös heissä itsessään yhtä lailla, niin näkyy eri tavalla. Tässä on vain muutamia ehkä klassisia ja keskeisimpiä. On siis taito ohittaa, olla niin kuin pysähtymättä, pakoilla, mennä niin kuin takavasemmalle, laittaa asiat vähän vaikeammat asiat maton alle ja jotenkin vaan ajatella, että kaikki on hyvin, tai ainakin ilme ja muuten puheenparsi ikään kuin vaan välttää kaikin keinoin sen, ettei vaan tarvitsisi mennä siihen vähän vaikeampaa asiaa kohti. Ja sitten on sitä mutta-puhetta, selittelyä, defensiivistä nauruakin yhdessä organisaatiossa, johtoryhmässä kyllä erityisen tulee mieleen korostetusti tavallaan tämän jokkailut oli ilmiö, jossa aina kun mentiin tosiaan vähänkin lähemmäksi sitä ihoa, niin kyllä läppä lensi. Ja jotenkin sen niin kuin estävä voima myös sen aidon keskustelun synnyttämiselle oli ja on tosi merkittävä. Ja kyllä oikeastaan kaikesta eniten mä törmään niin kuin selittelyyn, ja yhtä lailla tietysti olen itsekin sen niin kuin siinä kehittymisen äärellä jatkuvasti, että miten pystyn ja pystytään, otan vastuun itsestä, miten minä pystyn olemaan selittämättä asiaa, varsinkin silloin kun on kriittisestä palautteesta ehkä kysymys, niin pystyy ikään kuin pystyy pysäyttämään sen oman systeemin, eikä lähde siihen niin kuin selittämismoodiin, koska ei se ketään muuta palvele kuin itseänsä se selittäjän rooli. Mutta niin tai näin. Tässä on siis nyt muutamasta näkökulmasta vaan sitä ilmiötä tai jotenkin kuvausta siitä, että miltä se keskustelun laatu näyttää. Ja tässä jos jossakin on kuulkaas parannettavaa, ja aika pienelläkin asioilla saadaan isoja muutoksia aikaiseksi, mutta vääjäämättä nämä ei synny sillä, tai se muutos ei synny sillä, että nyt niin kuin pistetään ihmisille luentoaineisto ja todetaan, että tässä on, ruvetkaas noudattamaan näitä. Ei, vaan se vaatii sitä, että se henkilö itse oppii itse reflektoimaan ja myös kohtaamaan sitä omassa tavassaan olevia piirteitä, plus että siinä syntyy palautekulttuuri, jossa se muutkin lähellä olevat peilailee ja tulee peilatuksi sen niin kuin oman vuorovaikutuksen laadun suhteen. Eli tästä niin kuin lähdetään liikkeelle ja olen miljoona kertaa ollut sen kysymyksen äärellä, että miksi näin? Mikä meidät jotenkin saa ikään kuin olemaan tai kestämään, sietämään, suvaitsemaan keskustelun huonoa laatua? Se on hämmentävää välillä, että miksi näin on. Ja monia syitä, eikä tässä ole mitään kattavaa syykokoelmaa nyt löydetty kerätä, mutta yhtä lailla päähuomioita, niin kyllä tämä niin kuin haluttomuuden drive ja vaikutin on ehdottomasti yksi keskeisimmistä. Eli se, että ei nähdä sitä tarpeellisena, merkityksellisenä ja samalla kun siihen haluttomuuteen tai motivaation puutteeseen liittyy myös se tietty vaikeuskin, niin vaikeus itse tekemiseen tai siihen harjoitteluun, niin kyllähän se haluaa estää myös se pelkofaktori sieltä, joka tietysti on myös osaamisen kanssa tekemisessä, mutta joka tapauksessa tämä niin kuin motivaatiopula on aivan ilmeinen sille keskustelun laadun kehittämiselle. Ei nähdä. Ei nähdä mielekään. Osaamiseen, sitä vähän viittasinkin jo, niin siellä on toki se osaamattomuus siis siitä itse vaikuttamisesta, mutta ei siis, niin, palautetaidot esimerkkinä, ei niitä niin kuin haluta kohdata, että se on vaikea laji, saatika, että meidän täytyisi treenata sitä yhdessä ja jotenkin uskomus siitä, että niin kuin, kyllähän meillä on ihan riittävästi. Ja niin kauan kuin tämä uskomus valtaa, niin
osaaminen myöskään mihinkään sieltä niin kuin liiku tai etene. Ja kyllä sitten kolmas ulottuvuus menee vähän eri tasolle, liittyy tuohon kulttuuriseen piirteeseen, että me ollaan niin ääritaitavia sopeutujia. Et jos ja kun se on siinä tavassa ja tottumuksessa se, että täällä meillä tehdään näin, tai niin kuin tuossa oikeastaan viimeiset muutamat pörssiyhtiöiden johtoryhmät, joissa on ollut mukana tämän kevään aikana, niin siellä niin kuin, vähän niin kuin ihmeellistäkin todella vähän niin kuin todeta, että miten voi olla, että siellä sopeudutaan siihen, että porukka tekee siellä johtoryhmän kokouksessa ihan mitä lystää, ja siellä välillä joku tulee niin kuin esittelemään asioita, ja sitten se niin kuin jotenkin on siinä monologia toisensa perään. Saa niin kuin touhota ja vastailla sähköpostiin, ja se on ok. Mutta sitten kun siihen puuttuu, ja rohkeasti lähtee niin ottaa sen kissan pöydälle siitä ja keskustelemaan siitä, että hei, mikä tässä on se pointti. Niin erässäkin johtoryhmässä kävi niin, että kun tästä nostin sitten kissan pöydälle heti sen alussa, kun tämän havainnon tein, ja siitä ilmeisesti lähdettiin puhumaan, niin siitä sitten, kun se prosessi on jatkunut, niin tuossa kuukausi sitten, kun viimeksi näin heitä, niin viesti oli se, että heidän kokouksensa on puolittunut ajallisesti 4 tunnin kokousten sijaan. Heillä on nyt 2 tunnin kokouksia ja kokemus tehokkuudesta on aivan eri luokkaa. Ja ihan pelkästään vain sillä, että ne ikään kuin otti ryhtiliikkeen siitä, että kuinka on läsnä siinä kokouksessa. Ja samalla syntyi mahdollisuus siihen keskustelun laadun lisäämiseen. Alright. Tämä siis ikään kuin täällä taustalla, ja nyt vaikuttajana tai miten valmentavasti lähdetään tähän vaikuttamaan, niin se vaatii sitten vielä vähän ymmärrystä siitä, että mikä se on se ikään kuin tausta-ajattelu, mihinkä se oma käsitys vaikuttavuudesta ehkä perustuu. Ja hyvin nopeasti väläytän kahta näkökulmaa. Toisaalta tätä valmentavan otteen ihan ydinviestiä ja sitten vähän tähän niin kuin systeemisyyskäsitteeseen liittyvää ajattelua, joka myös se vaikuttamiseen vahvasti linkittyy. Eli tässä kun ollaan kirjoitettu näitä kirjoja, niin aikoinaan 2010, kun tämä valmentava johtajuuskirja syntyi, niin käytiin tosi paljon Maritan kanssa keskustelua, eli tämän yhtiökumppanin ja puoliskon tässä yhtiössä, kun ollaan tekemässä tätä hommaa, niin paljon käytiin keskustelua, että mikä tässä on se oikeasti se ydin, ja tämmöinen ydin sieltä sitten kiteytyi tälle valmentavalle otteelle. Eli se valmentava ote on ennen kaikkea, se on siis vaikuttamisen prosessi, jossa minä vaikutan ja tulen yhtä lailla vaikutetuksi. Eli se on niin kuin hyvin vahvaa kohtaamista. Ja miten se kohtaaminen sitten käytännössä näyttäytyy, tai mitkä on ne edellytykset sille kohtaamiselle, niin kyllä se tulee näiden 3 poldatun sanan kautta. Se on hyvin vahva arvostava ote, jossa se mun suhtautuminen siihen toiseen tulee sen niin kuin arvostuksen kautta. Ihmiskuva, ihmiskäsitys on arvostavaa. Osallistavaa sinänsä, että siinä aktivoidaan sen toisen tai toisten ajattelua. Ja sitten siellä on se vahva tavoitteellisuus, jossa yhteistä päämäärää kohden ollaan menossa. Ja kun nämä 3 jotenkin toteutuu, niin kyllä silloin se potentiaali, joka siinä ryhmässä tai yksilössä on, niin pääsee myös sitten huomattavasti paremmin niin kuin käyttöön. Ja se toki vaatii sen, että siellä on vahva luottamus siellä pohjalla, ja se myös kuuluu kaikille. Ja tämä minusta on tärkeää, että tämä kuuluu kaikille ajatus, että kyllähän jokaisen organisaatiossa toimivan ammattilaisen pitää pystyä, tai pitäisi, sanotaanko, olla arvostava, osallistava ja tavoitteellinen. Et se ei ole pelkästään esimiesten juttu, mutta toki esimiestä tietysti alkaa useimmiten, mutta kyllä se niin kuin lähtökohta on se, että kaikille tämä kuuluu. Ja jos nyt tätä osallistavaa tai arvostavaa, osallistavaa ja tavoitteellista otetta nyt ihan pikaisesti testauttaisi teidän organisaatiosta, eli nämä 3 kivijalkaa, niin valitsepa sieltä yksi, minkä sun oman subjektiivisen mittarin mukaan, mikä olisi näistä nyt vahvin.
Eli ota ja annas mennä sinne valintasi. Tämä on hetken vielä vastata. 80% siellä vielä muutama. Joo. Vielä saatte 10 sekuntia, niin pääsette vastaamaan kaikki. Okei. Suljetaan se. Ja aika jännä. Tässä näkyy teille tämän otoksen jakauma. Eli aika kieltämättä yllättävää. Mä olisin vähän odottanut toisenlaista, mutta hyvä niin. Eli tämä osallistava ote, jos ja kun se on siellä vahvin, niin erinomaisen hyvä lähtökohta. Siis kaikkia tarvitaan. Ja tämä ei ole silleen poissulkeva, että jos yksi on kunnossa, niin kyllä ihan ok. Vaan enemmän myös tulla niin tietoiseksi siitä, että missä se ennen kaikkea nyt johtamiskulttuurin kivijalka makaa. Kiinnostavaa. Mutta mun tosiaan hypoteesi olisi ollut se, että ehkä aikaisemmat, jos mä ajattelen isommassa kuvassa, niin kyllä tavoitteellisuus on siellä se, mikä tuntuisi olevan niin kuin pisimmällä perimällä. Eli sieltä se yleensä nousee ja kumpuaa ja sitten sen rinnalle niin kuin lähdetään rakentamaan tätä osallistavan otteen eri ilmenemismuotoja. Mutta joo, tämmöinen joukko siellä taustalla. Mennään eteenpäin. Ja tosiaan, jos sen kuvan muodossa tämän saman asian niin kuvauttaa, niin noi ikään kuin toimintatavat, eli 3 kivijalkaa tuonne ylöspäin, niin kyllä se edellyttää sitten sen siltä vaikuttajalta, että siellä on aidosti halu vaikuttaa, halu johtaa, halu olla ikään kuin siinä ikään kuin kohtaamisessa ja luoda niitä suhteita ihmisiin. Ja jotta se halu on, niin se tietysti vaatii myös sitten läsnäolon taitoa ja myös sitä kiinnostusta ihmisestä. Että taannoin tuli sinne kirjaan laitettuakin musta aika niin mustavalkoisestikin, että et sä voi olla valmentavasti toimiva esimies tai ammattilainen tai yksilö, jos et sä ole kiinnostunut ihmisestä. Et se on niin primääri voima, joka ohjaa sitä tekemistä. Mutta joo, ja tässä on sitten vielä näitä valmentavan otteen erilaisia ilmenemismuotoja tuolta toisesta niin kuin kontekstista tai toisesta kirjasta, mutta lähinnä vaan luo kuvan siitä, että kyllä nämä kaikki linkittyy siihen keskustelun laatuun. Miten olen kiinnostunut, pystyn kuuntelemaan, haastamaan toisen ajattelua, kysymään, aktivoimaan innostusta ja se potentiaalia samaan käyttöön. Eli nämä niin kuin taidot, jotka sitten tähän valmentajuuteen liittyy, niin kyllä ne on niin kuin opittavissa olevia taitoja. Yes. Sitten jos katsotaan sen systeemisyyden kautta vähän sama asia, niin tässä on se systeemisyys sanana on tosi kompleksinen ja moniulotteinen ja tämä kuvastaa sitä kompleksisuutta. Ja täällä on pieniä lappusia tämä slaidi täynnä, jossa on niin kuin erilaisia tieteen aloja ja tuolla oikealla näkyy ne eri tieteen alat. Että siellä on matikkaa ja fysiikkaa ja biologiaa, jotka siis kaikki nämä tieteenalat on omalta kannaltaan määritellyt systeemisyyttä. Eli nyt mä en tässä lähde yrittämäänkään määrittelemään sitä, että mikä tämä systeemisyys nyt siis on ja mikä sen niin kuin oikeaoppinen määrittely, koska semmoista ei ole, vaan enemmän jaan niin kuin sitä sovelluskenttää, että kun tämmöinen systeemisyyden perusidea, jossa kaikki vaikuttaa kaikkeen ja enemmän katsotaan sitä hommaa kokonaisuuden kannalta, niin poimin muutamia semmoisia paalutuksia, jotka jotenkin linkittyy siihen niin kuin keskusteluun tai keskustelun laadun kehittämiseen. Jotenkin ajatus siitä, että vaikka tuo vastarinta kuuluu systeemeihin, niin se on niin kuin elollisen ihmissysteemin vaan perusosa, että siellä vastarintaa on ja semmoinen tietty niin kuin turvan hakeminen ja pysyvyyden hakeminen on niin kuin meissä olemassa.
Ja sen keskustelun laadun kannalta niin on juuri tärkeää pysähtyä siihen, että hei, mikäs tässä on se ihan kuin vastarinnan voima. Ei syyllistään, vaan nimenomaan jotenkin ymmärtäen ja kiinnostuen siitä. Jos systeemissä kaikki vaikuttaa kaikkeen, niin se on minusta niin keskustelun kannalta semmoinen ajatus, jota tosi paljon niin kuin jotenkin jätetään hyödyntämättä. Et kun on näitä hiljaisia toisia, jotka sitten vetäytyy tai on tarkkailuroolissa, ja sitten niitä, jotka puhuvat enemmän, niin niiden tarkkailijoiden ääneen sanominen, miten he havaitsevat, niin on tosi tärkeä sen keskustelun laadun saamiselle. Ja se vaatii tietysti vähän siltä vetäjältä tai joltain ryhmäläiseltä, että sillä aktivoidaan niitä kaikkia ääniä. Mutta että enemmän se on niin asennelaji siinä, että minä vaikutan, vaikka olen hiljaa. Tai vaikutan puhumalla paljon, niin silläkin on myös vaikutukset. Ja jossain menee se ikään kuin heiluriliike sille negatiivisen vaikutuksen puolelle. Että miten me ikään kuin tullaan tietoiseksi siitä mun omasta vaikuttajuudestani siinä keskustelusysteemissä. Hallinta, että pystyttäisiin hallitsemaan sitä jatkuvasti jotenkin dynaamisessa liikkeessä olevaa vuorovaikutuksen ja ihmisten toiminnan etenkin ketjua, niin se on ihan mahdoton ajatusturha yrittääkään hallita. Ollaan tosi taitavia rakentamaan kaikenlainen kontrollijärjestelmiä sen hallinnan tunteen saamiseksi, mutta kyllä vielä tärkeämpää on ikään kuin pysähtyä ymmärtämään, että hei, mikä tässä hetkessä, tässä kontekstissa, tässä tilanteessa, mitä tässä oikein tapahtuu. Et enemmän se semmoinen niin kuin snapshot sen tietyn ajan hetken ilmiöstä, niin me voidaan niin sitä valokeilaa laittaa tiettyyn paikkaan ja sitä ikään kuin tehdä näkyväksi. Koska silloin kun me tehdään näkyväksi jotain ilmiötä, niin myös se energia, joka siihen on latautunut siihen tiettyyn ehkä jumiin tai jonkinlaiseen ilmiöön, joka tuottaa siihen keskusteluhaasteita, niin se myös vapautuu. Eli se tavallaan se näkyväksi tulemisen voima on niin kuin se juttu. Ja paradoksit ovat välttämättömiä, eli tarkoittaa sitä, että ei ole olemassa niin kuin oikeaa tai väärää. Ja tämmöisiä tiettyjä ristiriitaisuuksia varsinkin organisaatioelämässä on ihan jatkuvasti. Ja tässä nyt muutamia niistä poiminkin esille, eli jos katsoo näitä nyt rinnakkain, että samaan aikaan pitäisi pystyä jotenkin niin kuin innovoimaan ja yhtä lailla niin kuin välttää virheitä. Ajatella pitkällä tähtäimellä ja yhtä lailla saada samasti ja nopeasti voittoja. Leikata kustannuksia ja kuitenkin yrittää vahvistaa moraalia, etc. Tehdä yhteistyötä ja sitten samaan aikaan kuitenkin kilpailla. Eli nämä jotenkin vain esimerkkejä siis siitä, että nämä niin jännitteet, jotka näistä paradoksista tulee, niin ne on siellä olemassa siellä pinnan alla, jotka nousee sen systeemisen ajattelun jotenkin peruspaaluajatuksista. Mutta nyt kysymys kuuluu, miten se sitten ikään kuin hyödynnetään sen keskustelun laadun ja vaikuttamisen ikään kuin moottorina. Niin taas ei ole oikeuteta onneen, kun vaan pysähtyä ikään kuin puhumaan siitä tyyliin, että missäs vaikka nyt näistä, niin mitkä näistä niin kuin paradokseista on semmoisia, jotka meidän tiimin tai johtoryhmän tai tämän yhteistyön kannalta on jotenkin vaikuttamassa meihin. Missä meillä on niin kuin sitä ikään kuin sen varjopuolta, että me ei ole jotenkin päästy yhteiseen käsitykseen, mitä me tässä tilanteessa tehdään. Kuinka ne meidän erilaiset toimintatyylit sitten eroaa ja aktivoi myös sitä jotenkin näiden välistä niin kuin ristiriitaa. Mutta okei, se on siis hyvin tämmöinen ikään kuin keskustelun alusta kysymys. Ja sitten vielä tähän niin kuin varsinaiseen niin kuin keskustelun laadun ja valmentavan vaikuttajuuden ydinkonkretiaan, joka liittyy tähän palautekulttuuriin, niin siinä vähän yhtä lailla hämmennyn jatkuvasti joka päivä ja siinä, että kuinka niin kuin pihalla me olemme sen niin kuin palautetaitojemme kanssa. Pirun vaikea laji, ja mitä enemmän sitä treenaa, niin toki se helpottuu, mutta silti ei se helpoksi muutu. Ja samalla, kun se joutuu tekemisiin niin paljon sen oman itsensä kanssa, niin sen takia se on äärimmäisen kiehtovaa myös. Ja tässä on nyt ihan iso kuva siitä, että jos on 3
peruselementtiä. Tuolla ylhäällä on tämä ensimmäinen elementti, eli palautteen antaminen, joka voisi tietysti olla positiivisen palautteen puolella tai sitten kriittisen palautteen puolella. Ja sitten on tuolla alapuolella palautteen pyytämistä ja palautteen vastaanottamista. Niin nämä 3, pyytäminen, antaminen ja vastaanottaminen, niin kyllähän se kulttuuri näistä rakentuu. Ja olen paljon myös miettinyt sitä, että mistä näistä ikään kuin se kulttuurin kehittäminen pitäisi aloittaa. Jos olisi ikään kuin joku priorisointi, niin minua kiinnostaisi kuulla teidän mielipiteet myös tästä. Eli mistä aloittaisit tämän palautekulttuurin kehittämisen, jos näistä 3 pitäisi valita. Ja voi olla, että taas ei ole oikeastaan väärä, on vaan nyt sun ajatus. Valitkaa sieltä. Joo, vielä se 15 sekuntia. Oi, että tämä on kiinnostavaa. Joo. Eli nyt menee äänestysaika ohi ja tältä näyttää tulokset. Eli palautteen antaminen vei voiton ja sitten jaetulle hopealle meni sitten vastaanottaminen ja pyytäminen. Musta kiinnostavaa on siis se, että okei, toi voittaja oli toi, ja sitten toisaalta se, että hyvin tasasta, että ei mitenkään yksiselitteistä vastausta. Eikä siihen varmaan olekaan mitään yhtä vastausta. Me itse täällä meidän systeemissä ollaan tätä myös paljon puhuttu, ja kyllä oma ajattelu niin kuin tällä hetkellä kallistuu tuon viimeisen äärelle, palautteen pyytämisen äärelle. Miksi näin? Ja nimenomaan, mistä aloittaisit sen kehittämisen, koska mitä enemmän siinä systeemissä, tiimissä on palautteen pyytämistä, niin se pakottaa tai se luo tilan, se luo niin kuin kanavan sille palautteen antamiselle. Ja sitä kautta myös palautteen vastaanottaminenkin ikään kuin helpottuu. Mutta jos ei ole palautteen pyytämistä, ei ole siis halukkuutta pyytää palautetta, niin se kynnys sen palautteen antamiselle nousee ihan valtavasti. Ja sen takia myös sitä ei juurikaan ole, koska se kynnys on niin korkea. Tämä on nyt mun ajatus ja tässä saa olla eri mieltä. Jos muuten olette jotain mieltä ja haluat laittaa vasta-argumentin, niin laittakaa vaan sinne kysymyskenttään. Mut joka tapauksessa se niin kuin taitolaji, joka tähän liittyy, että me myös rohkaistun pyytämään palautetta, niin se vaatii todella paljon itsekuria, itsetuntoa, itseluottamusta ja halua siihen kehittymiseen. Ja jos siellä on vajetta, niin silloin ei myöskään muutosta tapahdu. Ja sitten taas kääntäen, mitä enemmän siihen palautteen pyytämiseen on päässyt ohjaamaan tiimiä tai johtoryhmiä, niin kyllähän se sieltä sitten lähtee aika helpostikin liikkeelle. Toki siihen liittyy ne tunteet ja se, että sieltä tulee niin kuin peiliä ympäriltä, jotka ei välttämättä tunnu ihan kivalta kuulla. Mutta sitten loppupelissä ilman palautetta niin ei sitä kehittymistä tapahdu. Ja samalla myös se keskustelun laatu jälleen kerran. Keskustelun laatu niin kuin kehittyisi. Ja jos ajatellaan niin kuin ylipäänsä, mikä voi olla sen tärkeämpää kuin keskustelun laatu, tai mä ajattelen näin, että mitä laadukkaampia keskusteluja organisaatiossa käydään, sen vaikuttavampaa myös se tuloksen tekeminen on. Ja sitä enemmän siellä on se porukan ja yksilöiden motivaatio ja se ikään kuin potentiaali käytössä. Iso kysymys. Sitten tässä jokunen vuosi sitten rupesin leikkimään tällä palautteen vastaanottamisuulottuvuudella tarkemmin, että mikä siinä on se jotenkin vaikeuden ydin tai miten sitä voisi lähteä nyt viemään jotenkin eteenpäin ja tämmöisen nelikentän
silloin niin kuin ajattelusta synnytin, ja sillä on vähän taustalla tämä Carol Dweckin hänen muuttumattoman ja kasvun ajattelutavan välinen niin kuin jako, joka on tuolla alhaalla oleva nuoli, ja sitten toisaalta tuossa pystysarakkeessa on sitten enemmän sen niin kuin tekemisen, aktiivisuuden tai passiivisuuden välinen kenttä. Eli nyt on kyse siis siitä, että kun saat palautetta, ja varsinkin silloin, jos se palaute on kriittistä palautetta, niin mikä meissä aktivoituu silloin, kun se palaute tulee. Ja helposti tämä vetäytyjän rooli aktivoituu, joka näyttäytyy siis siten, että lähtee sinne ohittamistielle, niin kuin puhuin tuossa alussa, kääntää selän, menee jumiin. Eli yksinkertaisesti ei vaan kykene ikään kuin ottamaan sitä viestiä vastaan. Ja tässä niin kuin mielessä niin se on hyvin vahvasti tätä muuttumattoman ajattelutavan toimintaa. Selittäjän rooli. Se on vielä aktiivisempaa tekemistä, jolla me varmistetaan se, että mikään ei muutu. Ja tämä on todella iso este keskustelun laadun kehittämisessä. Koska se meissä oleva selittäjä aktivoituu ja lähtee sanomaan, että ei pidä paikkansa ja olihan mulla joku hyvä tarkoitus ja mä yritin parhaani, mutta kun se tämä ja tuo. Ei vaan niin kuitenkin saa sitä, tai tekee kaikkensa, että se viesti, joka tulee sieltä peililtä, niin että sen ei anna tuntua tai anna tulla sisään ja ehkä myös vaikuttaa. Että jos tästä muuttumattomasta ajattelutavasta siirto tapahtuisi tuonne kasvun ajattelutapaan, niin kyllä se niissä tilanteissa, kun palautetta saat, niin tarkoittaa joko passiivisessa muodossa sitä, että pysähtyjän roolin aktivoitumista, eli ihan vaan, että mä suunnan huomion omaan itseeni ja tajun, että nyt tapahtuu jotain, niin jos en heti pysty reagoimaan, niin sanon, että hei, odotas hetki, että nyt mun tarvitsee vähän miettiä. Eli en koukutu sille tunteelle, vaan otan tietoisen otsalohkon käyttöön ja sen rationaalisen ajattelun ja sieltä kautta sitten lähden sitä viemään eteenpäin. Ja tietysti parhaimmillaan se on tuon kehittyjän roolista käsin toimista, eli palautteen kiittämistä tai sen palautteen, mitä mä kuulin, ja sen niin kuin palauttamista takaisin, että mä kuulin sanoman ABC. Jos joku jää epäselväksi, niin pyydän siitä vähän tarkennusta. Eli mä kiinnostun siitä, mitä se toinen sanoo ja mistä käsin se sen oman havaintonsa tai palautteensa ikään kuin tuottaa. Ja silloin syntyy keskustelua. Mutta nämä niin kuin muuttumattomat muodit, niin ne päinvastoin on niin kuin hidastamassa ja estämässä sen keskustelulaadun syventymistä. Eli toisin sanoen, jos sä kun vaikuttajana olet ja valmentavana vaikuttajana, niin se on äärimmäistä arvostusta, että sä pysäytät sen, joka aktivoi selittäjän itsessään. Se vaatii rohkeutta, mutta se on myös sen ikään kuin keskustelun kannalta tosi tärkeää, että ei antaisi sen selittämisen vallata. Ja ja toki oma esimerkki siinä, että mitä enemmän olet tuolla kehittyessä, niin sen parempi. Tätä on iso joukko siellä ja tosi paljon kiinnostaisi nähdä teidän ilmeitä ja ajattelua, että mitähän teillä mahtaa tapahtua. Esimerkiksi semmoinen, että jos sun pitäisi 100 yksikköä jakaa näiden 4 suhteen, niin mitenköhän se sun arjessa näkyisi, jos ja kun otetaan ne palautteen vastaanottamisen hetket vaan fokukseen. Et hyvä peili, itsereflektio myös. Mutta summa summarum, tähän niin valmentavaan vaikuttamiseen olevia suuntaviivoja, niin tarvitaan siis sitä niin puuttumis- ja haastamisrohkeutta. Ei se keskustelun laatu mihinkään muutu, jos ei sitä ole. Ei sitä hienovaraisella jotenkin niin hymistelyllä päästä yhtään mihinkään. Jos sulla on se arvostava ote, joka siihen valmentajuuteen liittyy, niin sitten se arvostavuus välittyy myös sun tavassa puuttua. Toki tarvitaan myös ymmärrystä siitä, että kuinka
kuinka yksilöihin ja ryhmän toimintaan niin kuin vaikutetaan ja mitä kaikkia ilmiöitä siihen liittyy. Sitten viimeisenä se, että on vahva halu ikään kuin kiinnostua siitä, että hei, mitä tapahtuu, mitä minussa tapahtuu, kun olen osa tätä systeemiä ja tulen vaikutetuksi ja samalla vaikutan. Eli mä ikään kuin opin jatkuvasti itsestäni jotain uutta. Tässä on niin kuin pähkinänkuoressa tämä niin kuin valmentamisen ja vaikuttamisen jotenkin niin kuin keskiöt, jolla myös niihin epäkohtiin tai niihin ilmiöihin pystyttäisiin lähteen puuttumaan. Ja tässä Coaching Housen talossa, joka meillä täällä on, niin tässä on meidän koulutustarjontaa vähän kuvattu, eli tuolla pohjalla on nämä valmentavan ja systeemisyyden kivijalat, sitten on näitä virtuaalisia valmennuksia, sitten tämmöisiä perustan luomiseen liittyviä juttuja ja näillä 3 sektorilla, että on näitä coaching-taitojen niin kuin koulutusohjelmia, fasilitointitaitojen ja sitten myös ihan esimiestaitojen, jossa ikään kuin yksilöinä, jos olette kiinnostuneita, niin näitä meillä tässä pyörii. Ja tosiaan sitten tässä erityisesti nyt näihin olisin teidän huomiota kiinnittämässä, eli tämän systeemisen business coaching-ohjelman, jossa on niin kuin sertifiointiin tähtäävä tausta-ajattelu siellä pohjalla, eli hyvinkin ammattimaista vaikuttamista tarjoava koulutus. Ja sitten on näitä esimiesohjelmia, niin näistä pieni välähdys, eli syksyllä alkaa tämä INSYS tai Systemic Business Coach-ohjelma syyskuussa, ja vielä jos toukokuun loppuun asti ilmoittaudut sinne, niin se on vielä tämä ennakkoilmoittautujan etuvoimassa. Eli juuri eilen itse asiassa päättyi edellinen ryhmä, ja tuossa muutamia sitten, tai kaikki oli äärityytyväisiä, ja ennen kaikkea sitten se oli sekä HR-vaikuttajia että muutama myös esimies tai johtaja, jotka todella niin kuin halusivat siihen omaan johtamiseensa niin kuin syväosaamista. Niin tämä on tämmöinen syvä osaamisen paikka, jossa todella saa siihen niin kuin valmentavaan otteeseen paljon palautetta, ja siihen niin kuin liittyy myös niin kuin treenauskokemusta. Ja sitten taas tällä toisella puolella nämä valmentavan esimiehen ja esimiestiimivalmentajana ohjelmien kautta, niin ne on sitten enemmän siihen niin esimiestyön arkeen liittyviä niin kuin fokusoituja ohjelmia. Ja tuossa tuo tiimivalmentamisen kirja on nyt sitten ollut meillä pitkään työstössä, ja eletään toivossa, että se olisi tuolla syksyllä jo saatu myös kustantajaltakin pihalle tai tuolta niin, että se olisi myös käytettävissä. Mutta tässä alkaisi olla nyt tämä 3-varttinen, ja meillä olisi vielä 1-2 minuuttia aikaa, jos ja kun varmaan ajattelua heräsi, niin minkälaisen kysymyksen kanssa voisit heittää tähän loppuun vielä vähän ajateltavaa. Eli annapas kuulostele hetki omaa ajatteluasi, ja jos laitat jonkun siitä näkyviin, ei tarvitse olla edes kysymys, vaan voi olla vain ajatus, joka jotenkin tuntuu nyt aamulla kohta 8:15 tärkeältä. Niin jaappa se. Eli mä odotan 0,5 minuuttia, ja sen aikana toivon, että laita jotakin siitä ajattelusta, joka nyt tuntuu tärkeältä. Tässähän käy vähän niin kuin
tuossa jo puhuinkin, että täällä on paljon teitä tarkkailijoita. Ja kun näin monologia pitelen, niin miten saisi teissä syntyneet ajattelut esille? Yhteys tekee pientä haastetta. Toki jos mä lähtisin täältä nyt yksitellen sitten kysymään, että sinä etunimi X, mitäs ajattelet, niin saisinkin ihan eri tavalla, mutta nyt tässä kohtaa siihen en nyt lähde. Täällä tuli nyt kiitos yhden ajatuksen nostan tässä, eli tämä täällä Reeta, kiitos ajatuksesta, eli jäit miettimään kulttuurin mukaansa tempaavuutta, miten nopeasti ne kulttuuria ihmettelevätkin henkilöt imaistaan mukaan niin siihen olemassa olevaan. Se on todella totta, että sitä niin nopeasti sopeutuu siihen ympäristöön. Oli se ympäristö sitten hyvässä tai pahassa, ja tietysti varsinkin siinä niin kuin ei niin hyvässä puolessa, niin kyllä me ollaan tosi taitavia sopeutujia. Ja sitten toisaalta taas mä jotenkin ajattelen edelleen niin, että kyllä se rohkeuden vaje on se, joka noin kollektiivisesti on siellä estämässä. Että kyllä niistä asioista puhutaan kahvikupin ääressä pienessä porukoissa hyvinkin paljon, mutta niitä ei jotenkin tuoda esille yhteiseen. Ja niin kauan kuin se pysyy siellä pikkukuppikunnissa, niin ei mikään myöskään muutu. Että se vaatii tavallaan sen niin kuin vastuun ottamisen lisääntymistä. Ja sen myötä se tietysti ei ole helppo lähteä niin kuin ottamaan asioita esille. Ja jos ei sitä kohtaamista myöskään ole totuttu tekemään. Mutta joo, hei, kello on vartin yli, vähän ylikin jo. Minä kiitän tästä aamusta ja laittakaa muutama palautekommentti vielä loppuun ja seuraavaa webinaaria odotellessa ja perästä kuuluu. Ja jos tosiaan haluatte kuulla lisää noista meidän ohjelmista, niin mulle voi varsin hyvin soittaa. Saatte tämän setin itsellenne vielä sähköpostiin ja sitä kautta voitte kyllä palauttaa mieliin näitä ajatteluja. Kiitos tästä aamusta. Moro.